kansalaiskeskustelua asiasta. Europortti nähdään TV1:ssä kello 19.30 alkaen. Nyt lähetystä jatkaa MTV. Viihtyisää illan jatkoa, näkemiin. Stand by me, viimeinen kesä, on illan elokuvamme nimi. Se on huumorilla höystetty, koskettava kuvaus ystävyydestä ja aikuistumisen kokemuksista. Ja tapahtumien taustalla soivat 50-luvun suosikkihitit. Stand by me on amerikkalaista tuotantoa vuodelta 1986. Päivän polttavat aiheet tarjoaa ensimmäisenä Huomenta Suomi. Uutisminuutti ja 7 uutiset taas pureutuvat niihin illalla. Hermunen puolestaan esittelee viikon vieraansa. Nämä kaikki ohjelmat huomenna kolmosverkossa. Kakkosverkossa taas näkyvät tiistaina Ruutu S, Tulikoe ja 10 uutiset. Oh, life could be a dream. Erkki, anna läskin palaa, vaihda voileviin. If you will tell me. Tee pieni tankkaustavan muutos. Säästät yli 25 penniä joka litralta. Säästät myös luontoa. Jatkuvasti. Lyijytön 98. Lisätietoja Shellistä. Go Shell! Well, I never felt more like saying the blues, 'cause I never thought that I'd ever lose your love, dear. Why'd you do me this way? Well, I never felt more. Enjoy like the long-lasting flavor of Janky Levy, the way you want it with Xylitol. Tule oma jenkkilevy. At your nearest R-kioski. Äkkiä R-kioskille. Tämä on ylhäisten ylpeys. Vuosikymmeniä vaalittu aito taikina juuri. Nyt on sen historian herkullisin hetki. Suomen juurevin hapankorppu. Ylhäisten hapankorppu. On syntynyt. Joo. Sepä tuo on tekniikkalaji. Monet luulee, että se on voimalaji, mutta se on tekniikkalaji. Se, mitä aivoista juoksee tuohon vasaran varteen, niin se on tärkeää. Mä oon kattelut vanhojen seppien työntekoa ja sitten haastatellut niitä ja sitten mä oon harjoitellut ja tutkiskellut itse, kuinka se onnistuu. Se täytyy itse niin kuin selvittää itsellensä, ei sitä kukaan pysty suorasti opettamaan. Osaavien ihmisten käsissä on myös kahvin tekemisen taito. Hieno ja täyteläinen juhlamokka. Tietysti Paulikin. Tämä on Lancia Dettra. Sen ajo-ominaisuudet ovat mitä ovat. Ralleissakaan Lancialla ei pärjää. Eikä Suomen talvessa. Heikko varustelu. Nämähän tehdäänkin Aasiassa. Maailmanmestarin takuu varmuudesta. Kaikissa olosuhteissa. Uskomaton kehysale. Näköalaoptikoilla. Sinne jäi pakkasen pauke. Isolevyllä kun eristet, voit olla varma, että saumat on ja pysyy tiiviinä. Eikä se tulesta ole moksiskaan. Ylipaino oli ongelmani vuosikausia ja aivan turhaan.
Jos olet ylipainoinen, tule sinäkin painonvartijoihin. Painonvartijat muutti koko elämäni. Nyt sinäkin voit laihtua niin nopeasti kuin haluat uudella henkilökohtainen valintaohjelmalla. Aloita heti ilman liittymismaksua ja säästät 82 markkaa. Seuraa päivälehtiä tai soita numeroon 90 640 322. Noita pilli! Nyt uusi ovella maku! Las Vegasin ensi keskiviikon arvonnassa on miljoona meininkiä! Päävoitto on kaksinkertaistettu jokaisessa viidessä pelissä. Suurin päävoitto nyt miljoona markkaa! Pelaa helppoa online Las Vegasia nyt viikon jokaisena päivänä. Online Las Vegas! Yhtä pikku seikkaa. Viennetta. Ja jokainen haluaisi viimeisen palan. Jos epäilet, ettei ravintosi ole tarpeeksi monipuolista, muista Multipore monivitamiini. Multipore. Siitä saat elinvoimaa. No tuolla se on se masennakki. Ai miten ihan. Blåbär, lämmin kuppi, jo ajatus lämmittää. Ja nyt Heidi näyttää miltä Dai maistuu. Ensin naksahtaa ja sitten suklaa sulaa. Ja lopuksi nuo pienet krokantin palaset. Eikö näytäkin hyvältä? Uusi Vim monikäyttö. Vain suihkaisu ja pyyhkäisy ja kirkasta tulee huuhtelematta. Kuvakin on nyt kirkkaampi. Jo 5 kertaa luokkansa luotettavin Saksan teillä. Jo 2 kerran tekniseltä laadultaan arvostetuin Ruotsissa. Nyt tuulilasin 13 huippuauton vertailun voittaja. Ja laadun takeena Suomen kattavin takuuturva vuosiksi. Mitsubishi. Ja aja aina varman päälle. Ota Samariin hedelmäsuola. Kun närästää tai on happovaivoja. Samariin. Hetkessä hyvä olo. Onko sinulla vatsaa olla ilman Samariinia? Siellähän on. Minulla on ilo esitellä Niklas. Ja meillä Pampers Faces. Vaippa, joka on sopeutettu lapsen 4 ensimmäiseen kehitysvaiheeseen. Ensimmäinen vaihe Newborn. Ja siinä on Niklaksen pieni napa. Vaipassa on uuros, joka antaa navan parantua rauhassa. Toinen vaihe Baby. Niklas syö lounastaan. Pampers Babyn joustavat vuotosuojat auttavat estämään vuotoja. 3. vaihe, mobiili. Hyvä, Niklas. Leveämmät teipit pitävät vaipan paremmin paikallaan. 4. vaihe, junior. Mikä tanssia? Haaroista kapeampi, imukykyisempi vaippa antaa liikkumavapautta. Pampers Faces. Kuivempi. Lapsen kaikissa vaiheissa.